Marraskuun lopussa aloitettiin harjoittelu, että tässä on ihan hyvä pätkä keretty reenata, että vaihtelevasti on talvi mennyt, että lähtökohtaisesti hyvin, mutta jossain vaiheessa oli vähän loukkaantumissumaa siinä, niin näytti, silloin oli vähän vähemmän porukkaa, mutta päästiin sen yli ja nyt rupeaa kaikki olemaan kunnossa. Tänään voi olla vähän vaellut, että armeijassa on kumminkin 4 tyyppiä, niin ne on vaikuttaa, että onko lomaa viikolla vai ei. Nuori porukka, taitava porukka, toivottavasti periksi antamaton ja taisteleva porukka, että pystytään kääntämään pelejä pressin kautta enemmän kuin viime kaudella, että se on tavoite. Alkuhan meidän pitää voittaa itsemme tuonne taas ylempään loppusarjaan ja sitten kahto, kun ylempi loppusarja alkaa, että mihinkä asti saadaan itsemme hilattua sitten. No se on varmaan kaikilla joukkueilla tässä kauan alussa, uskoisin ainakin, että suuri, mutta se nyt meilläkin on minimitavoite. Hyviä porukoita silloin, että Blackbird, AC Parsa, tosi kovia kolmosen porukoita. Pave on uudistunut, paljon tullut pelaajia mukaan. Kings on muutaman kerran ollaan pelattu talvella vastaan, niin tosi paljon kehittynyt taas. Pentti Samuel on tehnyt hyvää työtä, vai kovia porukkoja. No toivottavasti me ollaan ainakin lähellä ja Blackbird ja AC Parsa varmaan on aika paljon Kuopio suunnalta vahvistunut, niin pitäisi olla. No mukava lähteä pelaamaan pitkästä aikaa, että pisteestä, että pelaajat on varmasti odottanutkin tätä, että mukava homma, että päästään tosi toimimaan.